Oho, ei hyvältä näytä. Sissi, se poika asuu täällä. Kari! Kierrättäkää letku sieltä! Pyrimme rakennukseen. Mieheni menevät sisään. Tarvitaan 3 leikkua eteläpuolelle. Vauhtia! No niin, leikkuu! Poika, hän on sisällä. Voi Jalo, kamala! Kari! Menen sisään. Mitä? Jalo, ei! Takaovi! Mä vuoden sisään sieltä nyt! Näit sä, toi tyhmä Jalo tapattaa itsensä. Ja ihmisen takia siinä ei oo järkeä. Kari! Missä olet? Täytyy auttaa. Voi voi. Nyt kissakin menee. Mikä näitä riivaa? Sissi pelastajana. Mitä oikein teen? Varokaa! Sähköjohto pohjoisessa! Jalo! Kari! Olen tullut auttamaan, älä pelkää. Näetkö? Kari, Kari, katso! Katso, Kari, olen ystäväsi. Vien sinut turvaan. Juuri noin, nopeasti! Turvassa! Kari! Varokaa! Turvassa! Poika on turvassa! Kauas talosta! Kauas talosta! Okei, hän selvisi! Turvassa on! Okei, 2 letkua kuistille! 2 letkua kuistille! Oot sä kunnossa? Joo, tiikeri on siellä. Tänne alla, hei! Ei auta! Kastelkaa! Jalo, tänne! Jalo, moi. Sä oot kova, sä oot kova. Joo, sä olit aika raju mikiksi. Raju vai? Annas kun mä kysyn. Oisko ihmiset tehnyt noin sulle? Ainakin Timo olisi. Hei, sun kissakaveri on vielä siellä. Tarkoitan, että toivottavasti pärjää. Sissi on tuolla. Painakaa nyt edes toi tonne! Ottakaa nyt joku tää piltti mun suusta. Tiikeri! Minä kärryäni haisen tuhkakupilta. Tiikeri! Se selvis! Vau, siinä vasta Mirri. Kiitos, kissa. Kiitos. Siinä kaikki. Kissa kiitoksella elää. Luojan kiitos. Pelastit tiikerin. Sissi, olet uskomaton. Olenhan kissa. Ja sä pelastit mut. Kiitos. Ei tuo mitään, Kari. Ihmisen paras ystävä. Tule, Sissi, mennään. Mihin te nyt? Ehkä ne menevät kotiin. Hei kaverit, te ootte okei. No, mennään kotiin. Hei, tekin voitte tulla, jos haluatte. Ai juku, että lemmikitkin pääsee. No, tällä kertaa voidaan tehdä poikkeus.